reilu minuutti IPK ylivoimaa mennyt. Yhtään tilannetta IPK ei ole pystynyt luomaan. Leki on pelannut erinomaista alivoimaa jälleen. Sieltä tuodaan kiekko alueelle Vartiainen. Vartiainen purjehtii koko kentän läpi, pistää siitä. Siitä pistää kiekkoa maalille. Ja kukapas muu kuin Aleksi Hämäläinen lopulta pistää. Niin sanotusti karat sisään ja IPK siirtyy ylivoimalla 1-0 johtoon. Se oli hieno suoritus, suora hyökkäys. Vartiainen toi kiekko sisään vauhdilla tuolta perinteisen haun kautta ja Aleksi Hämäläinen kärppänä paikalla. Kyllä siinä Vartiainen meni röyhkeästi tuosta Lekin puolustuksen välistä. Ajautui pieneen kulmaan, toimitti kiekkoa tuonne maalille. Ja sieltä se jostain pomppaa Aleksi Hämäläisen ulottuville ja Hämäläinen nostaa varmaankin varmemmin kiekon tuonne Lekirepun perälle. Ja näin kotijoukkue siirtyy 1-0 johtoon. Ja näin sieltä vaan Lusenius nappaa Fovanovilta aloituksen. Lemmetty. Lemmetty pistää maalin taakse takaisin siellä kovaa karvasta. Viitsestä Viitanen ottaa kiekon. Ei saa kumminkaan omilleen. Tanus Lusenius. Lusenius jakaa toisella laittaa Puistolle. Puistolla harhauttelen siinä Otto Huttusen kyllä aivan kahville ja iskee kiekon maaliin. Ja kyllä täytyy sanoa, että on kyllä todella näppäräkätinen kaveri. Siinä viettiin Huttusen ottoa kuin litran mittaa ja kiekko panttiin tuonne IPK:n peliin. Kyllä, lukemat täällä 1-1. Kyllä Patrik Tanus on tällä hetkellä suomalaisen jääkiekko taivaan näitä junioreita 2001 syntyneitä poikia. Niin hän on yksi valovoimaisin pelaaja, että tosiaan kun tilastoja, tämän syksyn tilastoja katsoo, niin pojalle on kertynyt aika hyvät tilastot. Nyt näyttää, että on sattunut vähän poloveen tai jalkaa. Mäkin aloituksen vie, Koronen katkaisee hyvin tuon syötön, niin IPK pääsee siitä luomaan maalintekotilanteen, hyvin ampuu sieltä. Ja ennakkoluultavasti Riku Korhonen rystyllä, mutta hyvin torjuu. Nikkinen, mutta ei torju enää tuota Ranta Eskolan rannetta, mikä lähtee tuota P-pisteiden yläkaarilta välistä. Kiekko menee Leki maaliin ja kotijoukkue siirtyy 2-1 johtoon. Tämä on hyvä maali Julius Ranta Eskolalle. Häneltä on odotettu maaleja ja kyllä hän aina välillä kiittääkin, mutta että uskon, että tämmöisen ensimmäisen kauden syndrooma hieman painaa hänelle. Ranta Eskola näyttää, että miten hän osaa niitä maaleja tehdä, että ei tarvitse olla maali edestä, vaan ne lähtee täältä noin 5 metristä ja miehellä on kyllä kutikohdalla. On, ja siellä loistavasti nimittäin oikealle alalla otti tuon kiekon itselleen lavoille ja sieltä lähti terävä rannen laukaus. Kyllä, väkiparta siellä. Leki kapteeni puolustaja väkiparta hyökkäyksen kärkenä lähtee kiertämään siikaluomaan ja onnistuu pudottaa viivaan hyvin kuin Haaraselle. Haarne harhauttaa Vartiaisen. Edelleen Haarne pyörittelee siinä, tulee viivaan. Pelaa kiekon Ollikaiselle. Ollikainen tuo keskustaan, ampuu alanurkka ja tuo menee Metsävainille kyllä vähän helpon näköisesti. Näin, Leki tulee siinä tasaa lukemiin 2-2, kun 1.39 avauserä on pelaamatta. Ja katsotaanpas tuosta ruudulta sitten uusintana hyvin, sinne Ollikainen pääsee tuohon niin sanotulle maalintekopaikalle tuohon keskustaan, mutta onko siinä maskia? Ei ainakaan IPK-pelaajien luomina hirveämmin ole, ellei sitten tipsahtaa Tanukselle viivaan. Puistola pelaa tuossa neljän keskellä. Ja siitä lähtee Puistolan laukaus, ripari ja Mäkinen iskee kiekon reppuun. Näin kuin Jukka sanoi, IPK:lla loistava painostus toisessa erässä. Ylivoima tilanne avautuu Lekille. Kiekko pelataan tuohon maalin eteen. Nuori Puistola ampuu pienestä tilasta. Metsävainio pystyy torjumaan, mutta ei enää pysty Otto Mäkisen riparista saamaan kiekkoa torjumaan. Ja näin vierasjoukkue Leki siirtyy 2-3 johtoon, kun 6.44 toista erää on pelaamatta. Hyvin siihen tulee Alanen ulottuvana pelänä ryövää kiekon. Ja saako sieltä vielä Ranta Eskolan täyteen vauhtiin tuolta? Ranta Eskola lähtee! Ja sieltä se kiekko joukkueen alivoimamaalin! Niin kuin Jukka ennustelitkin, alivoimalla peli 3-3. Siinä oli tulossa jo jäähylekille. Erittäin voimakkaasti ja röyhkeästi Ranta Eskola haastoi siinä. Leki puolustusta ja maalivahtia ja lopulta irtokiekon pistää maaliin Jere Matias Alanen. Joo, Jere sai palkinnon siitä, tuossa puhuttiin jo aikaisemmin, että aktivoi itteensä, Ranta Eskola haastaa. Yleensä vaihdon alkuvaiheessa alivoimalla pelatessa on hyvä sauma lähteä haastamaan, kun jalat on fressit. Ja tässä tilanteessa nyt ei ollut ihan alku toi alivoimavaihto, mutta että joka tapauksessa pelattiin tilanne loppuun ja siitä saatiin palkinto. Aivan, Mäkelä ei kumminkaan kiekkoa saa IPK. No ei sitä IPK:kaan saa keskialueelle, ei sitten millään ja sieltä sen sitten Tanus iskee etukulmasta IPK-maalin perukoille ja kyllähän tuossa niin kuin sanotaan näin, että
ehkä pikkusen olisi ollut paikkaa purkaa sitä kiekkoa keskellä, mutta jostakin syystä Korhonen kai kiekkoa sinne saanut. Ja näin vaan sieltä tuo Lekin kakkoskenttä iskee jälleen vierasjoukkueen maalin johtoasemaan. Lukemat täällä Iisalmessa Kankaan Montussa, kun 8.37, kolmatta erää on pelaamatta, vierasjoukkueelle 3-4. Joo, voitettu aloitus oli taas siinä alla ja näin se vaan menee. Riekkinen viivassa erittäin ahtaassa paikassa, Aatu Hämäläinen ottaa kiekon. Sieltä lähtee Janne Katosalmen tulinen rannelaukaus ja Leevi Nikkinen on yllätetty. IPK tulee 4-4 tasalukemiin, 6-40, 5 ottelun varsinaista peliaikaa. Ja jos tässä on vähän Janne laukauksia parjattu, että on lähtenyt rupeleita ja muita, niin tällä kertaa ei ollut rupeli. Se lähtee nimittäin kuin tykin piipusta tuo ranne lyhyellä liikkeellä. Katoppa Jukka, miten se lähtee. Pam! Ja siellä on. Siinä ei pääse Rantaiskolla kiekkoon, vaan se pelaa Lusenius tuon maalin eteen. Ja näinhän siinä käy, että Lusenius nostaa kiekon maalin eteen ja Anton Ollikainen ratkaisee tämän ottelun vieraille numeroin 4-5. Joo, se meni juuri.